Tuleeko siihen kypärä, jos sä menet sinne istumaan? Jaha, siinäkin tulee varmaan sakot. Äijä vaan kötsi mun auto. Joku pappu. Ei mitään yhtään tyhmää ajaa. Oikeesti? Siis ihan niinku vakavissa. Tän kanssa yhtään lujempaa pääs. Lujempaa! Tää on ihan noloa. Ai tässä voi niinku kaatuukin! Just! Sä oot ihan... En oo. Tuoks päntäkee? Mulla on pari. Tos maassa pari päntäkee. Siis voiko täällä oikeesti kaatua noin aikoista? Hei, tuu tänne näin. Sä oot ihan kuollut. Sä lensit sieltä pyörästä ne järvet. Mä oon sun takana. Ei, se pukaa.